No kyllähän se Matti Jämsä oli sellainenkin esiduutseni, että sä oot tehnyt kaikki meidän temput. Joskus 50-luvulla. Se on varmaan keksinyt aikakoneen ja se on tullut tulevaisuuteen, kopioinut meidän temput ja lähtenyt takaisin sinne ja tehnyt ne ennen meitä. Kun katsoo niitä videoita, niin kyllähän siellä on niin kuin autotemput ja kaiken näköiset, niin oli, on kyllä tuttua kauraa. Joo, ja huikea kaveri, että kuitenkin silloin ennen vanhaa tehnyt kaikki nuo temput ja kuitenkin autot on ollut aika paljon huonompia tai joku niin kuin laskuvarjohyppy hyiseen mereen. Siellä on niin kuin kaksi poliisivenettä etsimässä sitä niin kuin neulaa heinäsuovasta, niin se on niin kuin ihan käsittämätön kaveri. Mä kyllä niin kuin katoin ilomielin ne pätkät ja iso respekti sitä kohtaan. Että kyllä Matti Jämsä on ihan niin kuin oman luokansa duutsoni. Ja se on jännä, paljon kovempi jätkä se on kuin me. Ja me nähtiin esimerkiksi se autotemppu, missä se hyppäsi veteen ja upposi sinne niin kuin järven pohjaan sillä autolla, niin tuli ihan niin kuin samanlaista. Me ollaan tehty sama temppu, me ajettiin Avantoon autolla. Ja joo, niitä... että sitten sä oot tehnyt sen yksin hypännyt hyppyrillä kanssa. Ai niin onkin, joo. Niin, me tehtiin tämmönen sukellusveneauto, että me pistettiin sinne snorkkeliin ja ajateltiin, että snorkkelihan toimii tosi hyvin, mutta eihän se toiminut millään lailla. Joo, Matti epäilemättä oli aika lähellä kuolemaa siinä laskuvarjon hypyssä, kun se... En mä tiedä, minkä takia se hyppäsi sinne mereen, se, että miksei se niin kuin johonkin nurmikentälle tai johonkin laskeutunut, mutta ilmeisesti ihan totinen paikka. Että kyllähän on meilläkin, siis tässä vuosien saatossa ollut muutama sellainen tilanne, että sitä on jälkeenpäin mietitty, että mitä saakeli oikein ajateltiin. Olisi voinut käydä köpelästi. Joo, yksi oli sellainen, joskus räjäytettiin Salon vanha sokeritehdas. Ja mä olin siellä katolla seisomassa ja oli sellainen paljaa päällä ja köysi. Ja idea oli se, että kun se talo räjäytetään, niin mä tuun sellainen tasaisesti katon mukana alhaisesti ja se köysi vetää mut sivuihin. Se mitä tapahtui oli se, että se katto murtui ensimmäisenä. Mä tipuin sinne talon sisälle ja tulin siellä niin kuin raunios sen talon kanssa alhaan. Ja onneksi nyt sitten ei mennyt kuin pari kylkiluuta ja vähän sormia, mutta se oli sellainen. Ensimmäisen kerran kun näin sen materiaalin jälkeenpäin kädet rupesi tärään. Hyvä jätkä. Kova jätkä, ilmeisesti vähän puupää ja niin tyhmän rohkeutta ainakin löytyi. Mutta rikko rajoja. Erityisesti siihen aikaan, niin aika ennennäkemätön. Mutta eikö siinä ollut kaikessa idea se, että kun niinku, jos ei ole juttua, mitä kirjoitetaan, niin tehdään se juttu? Se oli kans hauska niinku nähdä, että kun Matti Jämsä oli aikoinaan missikisoissa, ja oliko se neljäs siinä, niin se oli kans semmonen juttu, mikä me ollaan kans tehty. Aikoinaan juonettiin vauhtiajot ja sitten Miss Vauhtityttö kisoihin, niin Jarppihan onnistui, tai Jarppiina. Joo, menin villillä kortilla, vedin vähän kato tyllihametta päälle ja perukkia päähän. Villillä kortilla kisaan mukaan. Ja siis varmaan meni yleisöön ihan täydestä, ettei hän edes tunnistanut mua sieltä. Joo, mä painin kans. Näin siinä kävi. Tässäkin kohtaa Matti Jämsä oli vähän kovempi jätkä, siltä ei vissiin lähtenyt raajoja. Upea kaveri ja paljon kyllä kunnioittaa, että miten rohkeita tempauksia on tehnyt ja pistänyt itsensä likoa kansalle. Niin, että kansa saa viihdettä ja sirkushuveja. Mutta huikea kaveri ja nimi kyllä muistetaan tästä lähtien, kun on sen kuullut, että Matti Jämsä, niin kova ukko.